Tervetuloa seuraamaan perussuomalaista ohjelmaa studiossa Jari Mäkäräinen ja valtiovarainministeri puolen puheenjohtaja Riikka Purra. Miltä se tuntuu, kun valtiovarainministerinä saat taatusti maan parasta tietoa valtiotalouden tilasta, eikä se nyt kovin hyvä ole? Mä olen tainnut sanoa tänne monta kertaa aiemminkin, mutta odotan edelleen tosiaan sitä päivää, kun se mun huoneeseen tuotava tieto on edes hieman positiivista tai että se yllättäisi lämpimällä tavalla, mutta näin ei ole vielä tapahtunut. Reilu puolitoista vuotta tässä on istuttu ja edelleen odotetaan sitä hetkeä. Tietenkin mieluusti niin pyrkii tarraamaan sellaisiin pieniin valopilkkuihin, mitä siellä täällä näkyy, mutta onhan tämä tilanne ei pelkästään Suomessa, vaan, vaan euroalueella ja globaalilla tasolla. Niin Hyvin, hyvin haastava. Just äsken kun eduskunnasta tänne tuli, niin katselin noita Saksan viimeisimpiä tietoja ja ne, nekin on entisestään heikentyneet. Ja tiedetään, että varsinkin Saksa, meidän Euroopan talousveturi, meidän oleellinen kauppakumppani, mikäli siellä menee huonosti, niin, niin kyllä Suomessakin menee. Yleisesti tässä talouskeskustelussa on tietenkin jännittävä se, että Tilanne on tämä euroalueella, globaalilla tasollakin. On paljon epävarmuuksia, geopoliittisia uhkia ja niin edelleen. Kaikki ei ole kyse vain Suomesta eikä Suomen hallituksesta. Samaan aikaan me omassa julkisessa taloudessa on tietenkin merkittäviä ongelmia, joita tässä samalla pyritään korjaamaan. No mitä se tuntuu, kun sinun väitetään jotenkin nauttivan näistä pakollisista sopeutuksista, leikkauksista ja säästöistä? Niin. No sanoisin, että tässä on kyllä sen verran itsensä kovettanut, että kaikkea, mitä vastaanottaa joka päivä, niin, niin enemmän tai vähemmän, niin sen ei saa antaa vaikuttaa omaan työhön. Kyllä valtion taloudessa on paljon sellaista, minkä leikkaamisesta ää, nautin. Eli siis valitettavasti, kun tässä maassa ei ole veronmaksajaa arvostettu, vaan veronmaksajan raha on hyvin halpaa silloin, kun sitä voi käyttää mihin tahansa. Ja kyllähän se nähdään. Mutta samaan aikaan me joudutaan tekemään merkittäviä leikkauksia myös sinne, joka on kipeää. Ja erityisesti Itseäni tämä kokonaisuus, jossa meillä on uusi hyvinvointialueuudistus, rakenne, johon en ole lainkaan tyytyväinen eikä puolueeni ole. Me joudutaan sen kanssa selviytymään samaan aikaan, kun itse näkee valtiovarainministeriöstä, kuinka paljon lisää rahaa tarvitaan. Ensi vuodelle annetaan se 2,2 miljardia lisää. Samaan aikaan kuulee viestejä, kuinka palvelut ei toimi. Eli tämä on oikeastaan se kaikista ikävin kuva kokonaisveroaste on korkea, ollaan jouduttu korottamaan veroja, joudutaan leikkaamaan ja hyvinvointiyhteiskunnan monet palvelut ei ole sillä tasolla, missä niiden pitäisi olla. No moni viime viikonloppuna kirjoitti Twitterissä, anteeksi X, puheesi jälkeen, että miksi poliitikoista vain purra osaa ja uskaltaa sanoa, kuten asiat ovat, missä ovat taloudellista vastuuta kantavat muut poliitikot? Se oli varmaan ihan mukavaa palautetta kuitenkin lukea. Joo, totta kai. Aika paljonkin saan tällaista vastaavaa. Mä joskus mietin, että, että onko mun poliittinen kokemus sen verran lyhyt, että mä en niinku ymmärrä ö, omaa etuani. Eli olen valmis osoittamaan ongelmia ja virheitä, jotka välttämättä niiden osoittaminen tai korjaaminen ei ole poliittisesti järkevää. Eli se on oikeastaan tämän ajattelun yksi ydin, että me ollaan just sen takia tässä tilanteessa, että meidän poliitikot, päätöksentekijät on liian heikkoja. Ei välttämättä ihmisenäkään niin heikkoja, mutta kun on isot puolueet, takana saattaa olla merkittäviä paineita, on erilaisia eturyhmiä, jotka kuiskuttelee toiseen korvaan ja niin edelleen. Meillä on käynyt julkiseen talouteen näin, että rahaa on laitettu erityisesti Nokian huippuvuosien jälkeen, kun sitä oli. Ja näyttää siltä, että me hallitsemme tämän, me osaamme pitää huolta omista finansseistamme, me voimme tehdä tätä, me voimme lisätä näitä oikeuksia ja näitä oikeuksia ja veronmaksajakuitta. Nyt me ollaan tässä, joudutaan säästämään ja huuto on hirveä. Ihan sama, mistä sitä säästöä tehdään, niin siellä on joku, jolla on oma intressi, joku puolustettavana tässä asiassa. Ja tällaista se sitten on. Kyllä myönnän, että aika rohkeasti näitä, näitä kuplia mielelläni osoitan ja olen myös valmis korjaamaan ja äh, sillä ei välttämättä saa suosiota tai kavereita juuri siinä hetkessä, mutta mä edelleen luotan siihen, että suomalaiset myös äänestäjät arvostaa sitä, koska näitä asioita tehdään heidän hyväkseen, tämän maan hyväksi, tämän maan tulevaisuuden vuoksi. Ei siksi, että se olisi jotenkin erityisen nautinnollista. Ja sitähän luvattiin muistaakseni ennen vaaleja, että, että me ollaan puolue, eikä uskaltaa sanoa, että kaikki ei ole aina pelkästään kivaa. No näin justiin. Ja se priorisointi, siis että laittaa asiat tärkeysjärjestykseen, Mielestäni kriitikkomme, niin eivät osaa sitä. Eli jos, jos kaikki on yhtä tärkeää, niin mikään ei ole tärkeää. Mikäli tästä säästäminen on yhtä väärin kuin seuraavana päivänä tästä säästäminen, mitä meidän pitäisi näitä asioita punnita? Kumpi nyt sitten on tärkeämpää? Onko koulutus tärkeämpää kuin opera? Onko äh, tietynlainen jonkin, joku sosiaaliturvan äh, etuus? Onko sen säilyttäminen tietyllä tasolla? oleellisempaa kuin vaikkapa maanpuolustus tai sisäinen turvallisuus tai johonkin. Kun tarpeita tässä yhteiskunnassa riittää ja mitä enemmän meidän väestö vanhenee, meidän työikäinen väestömäärä vähenee, puolustus tarvitsee enemmän, sisäinen turvallisuus tarvitsee enemmän, niin täällä tässä yhteiskunnassa pitäisi kaikkien miettiä sitä tärkeysjärjestystä ja mistä ollaan valmiita luopumaan, koska tällaisen elintason ja näiden palveluiden ja etuuksien ylläpitäminen ei ole mahdollista. Me on tehty parikymmentä vuotta huonoa politiikkaa, niin se vaan on. Niin, no ainakin sen verran joo. No sehän ei tietysti ole ainakaan pelkästään hallituksen vika, että joku vikahan meidän systeemissä tai yhteiskunnassa täytyy olla, että tuommoinen ylipäänsä oli mahdollista. Missään kohtaa ei paljon niin kuin kellot soineet, niin ollaanko me jotenkin vähän laajemminkin suomalaisen kaikesta huolta pitävän valtion lannistamia tai sen tississä kiinni niin sanotusti? No varmasti hyvinvointiyhteiskunta, jota merkittävästi arvostan sen turvaverkkoja ja, koulutuksen mahdollistamista ja niin edelleen, niin kyllähän sillä on myös tämä vaikutuksensa, että että siihen aletaan luottaa asioissa, jotka sille eivät kuulu tai joiden ei pitäisi sille kuulua. Valtiota, kuntaa, hyvinvointialuetta, ylipäätänsä veronmaksajaa huudetaan apuun monissa sellaisissa asioissa, jotka kuuluisi yksilön omaan vastuunkantoon. Ja tämä on ehkä enemmän kun tämä talouspoliittista keskustelua, niin tämän pitäisi olla tällaista, kaikkien kansalaisten tasolla käytävää yhteiskunnallista kulttuurista keskustelua, että mitä voidaan odottaa veronmaksajalta, joka tässä maassa on mielestäni aika uupunut. No, hallitus kuitenkin yrittää auttaa yrityksiä kasvuun, yrittää kannustaa työhön. Ja, ja tota, se lukee hallitusohjelmassakin ihan selvästi, mm. Mut, mutta tota, ei se aina ihan helppoa ole, niin joskus tuntuu niin kuin narulla työntäisi. Mm. Niin, nyt puhutaan näistä kasvutoimista paljon. Tässäkin pitää erottaa semmoinen opposition retorinen poliittinen vastustus, jossa kasvutoimi voi tarkoittaa käytännössä mitä vaan. Sitten pitää ottaa se lähtökohta, että kun kasvua ei ole reaalisesti todellista ollut noin 17 vuoteen, niin mitä tässä yhteiskunnassa ja talouden rakenteissa pitää tehdä sellaisia muutoksia, että mahdollistuisi. Ja niitä hallitus todella tekee hallitusohjelman mukaisesti työmarkkinatoimia, TKI-panostuksia, valtavat lisäpanostukset, luvittamiseen liittyvää helpottamista. Sitten meillä on näitä investointihyvityksiä, kasvuyritysten pääomamarkkinan vahvistamista ja monia toimia. Tälläkin hetkellä näitä vielä kartoitetaan, että mitä olisi sellaista, joita me voisimme tässä julkisen talouden kapeassa liikkumavarassa vielä tällä kaudella toteuttaa. Näitä tehdään. Mutta kyse on siitä, että... Se, minne me sitä kasvua halutaan, niin sinne yksityiselle sektorille. Se tarkoittaa sitä, että siellä tulee arvonlisää, kun Suomessa keksitään, innovoidaan asioita, palveluita, tavaroita, joita halutaan ostaa. Joita siis ihmiset haluavat ostaa ja tietenkin mieluusti myös tämän maan ulkopuolella. Sieltä syntyy se kasvu. Välillä kun kuuntelee oppositiota, niin... Näyttää, että se kasvuu jotakin, mitä hallitus, valtioneuvosto istunnossaan voi niin kuin päättää, että nyt tehdään kasvua. Ja valitettavasti sekä keskustapuolueella että vasemmistopuolueella ja niillä onkin ollut takavuosina vähän tämmöinen ajatus, että kun sitä veronmaksajan rahaa taas lykätään tähän, niin syntyy jotakin kasvua. No tokihan sitä voi syntyä. Pelkästään jo julkisen rahan työntäminen jossakin, kyllähän se kasvattaa BKTtä. Tällä hetkellä... Totta kai meilläkin on investointiohjelmat ja tehdään tältä osin sitä, mitä voidaan koko maan eteen. Mutta meillä ei ole niitä rahatukkoja, että me esimerkiksi voitaisiin kilpailla suurten eurooppalaisten maiden kanssa valtiontuista. Sehän on kasvupolitiikkaa sekin Sen sijaan meidän pitää tehdä sellaisia toimia, jotka parantavat näitä edellytyksiä, jossa yritykset voivat kasvaa, yritykset voivat työllistää, ihmisen kannattaa tehdä töitä ja niin edelleen. Ja sitten kun tässä on vielä tämä vaikea suhdanne päälle, totta kai se potenssiin kolme vähintään tämän vielä korottaa tämän vaikeusasteen, mutta me tehdään keskipitkälle ja pitkälle aikavälillä näitä toimia. Ne ei ihan heti vaikuta, mutta siihen on pakko luottaa, että, että jossain vaiheessa ne alkaa kantaa hedelmää. Ja kansainvälinen valuuttarahasto äsken antoi raportti Suomen talouden osalta. Sehän kiitteli hallituksen toimia, että on toimittu ihan oikein ja taisi Washingtonissa tavata myös sen johtoja ja muitakin kansainvälistä finanssi koska elittiin, niin tuota, mehän ollaan velallinen, vieläkö me velallisena luotetaan? Niin, IMF tosiaan oli sitä mieltä, että, että talouspoliittinen linja on juuri oikea. Vuosittain heitä valtiovarainministeri tapaa. tosi siellä nähtiin niitä riskejä, joita meidän järjestelmässä on, ja siis kannustettiin sopeuttamaan lisää. Eli leikkaamaan lisää. Mitä veronalennuksia sieltä ei suositeltu. Päinvastoin IMFstä siellä on aina tietyt verot, joita, joita heidän mukaansa voisi korottaa. Itse en myöskään tätä suuntaa näe kyllä kauhean hyvänä lähtökohtana. Kaikkein oleellisinta olisi se, että meidän reittaus, siis luottoluokittajien silmissä, säilyisi tässä, missä se nyt on. Niin kuin muistetaan, niin yksi yhtiö meidän näkymiä muutti negatiivisiksi se voi tarkoittaa sitä, että se luokitus äh, tulee jossain vaiheessa laskemaan. Nyt S&P viimeisimpänä niin piti luokituksen ennallaan ja tämä oli hyvin huojentava päätös, koska siinä vaiheessa, jos se raha alkaa tulla entistä kalliimmaksi ja luottoluokittajien usko äh, olemaan heikompi, niin äh, sitten me ollaan vielä suuremmissa ongelmissa, mutta tämäkin kertoo tästä kivireestä, minkä kokonen tämä on, että me tehdään tällaisia toimia. Yhdeksän miljardin kokonaisuutta viedään läpi. Ei tällaisia ole nähty. Ei, ei, ei tällaista ole tehty tässä maassa niin vapaaehtoisesti. Totta kai silloin kun 90-luvun lama oli ja käytännössä niin rahoituskriisi uhkas, niin silloin jouduttiin tekemään kovia toimia pakotettuna. Mutta nyt me yritetään ää, välttää, että tällaisia kauhuja ei tarvitsisi kohdata, niin vapaaehtoisesti teemme näitä, näitä toimia. Siitä huolimatta tämä tilanne on edelleen näin vaikea. Eli siis meillä on tavoitteena se velkasuhteen vakauttaminen vaalikauden loppuun mennessä. Tällä hetkellä se ei ole lainkaan selvää, että siihen päästään. Tässä on vielä monta muttaa edessä. Mutta mikäli kun joskus monet haluaa tuloksia nopeammin, mikäli me haluttaisiin esimerkiksi velka laskevalle uralle jo tällä hallituskaudella, se tarkoittaisi huomattavasti, se tarkoittaisi kahden kolminkertaisia säästötoimenpiteitä. No sanotaan, että se kansalaisen oma rahapussi lopulta ratkaisi Yhdysvaltain presidentin vaalit, eli siellä luotettiin siihen, että Trump pitää työtä tekevistä kansalaista parempaa huolta. Jos katsotaan Suomea, niin eikä kuitenkaan oikeasti joku luule, että nykyinen oppositio olisi työssä parempi. No jos katsotaan Gallupeja, niin sosiaalidemokraateilla on merkittävä, merkittävä johtoasema, niin mitä ilmeisimmin joku niin, äh, luulee. Minusta on ihan selvää, että sosiaalidemokraatit on Gallup ykkönen selvällä etumatkalla tällaisen politiikan aikana. Siis mä, mä en tarkoita sitä, että tämä olisi huonoa, vaan sitä, että kun sillä on konkreettiset ää, seuraukset, meidän media huutaa päivästä toiseen aamusta iltaan, että keneltä on nyt kysytty ja kuinka kaikki menee persilleen ja mitä, mitä tulee tapahtumaan ja mistä leikataan. Ja ne otsikot on kirkuvia ja ne ovat liioittelevia. Ja ne katselevat asiaa ainoastaan yhdestä kulmasta. Sen sijaan, jos siellä olisi esimerkiksi... Meillä olisi korkeatasoista talousjournalismia, joka kertoisi, että minkälaisia uhkia Suomessa tulee tapahtumaan sosiaali- ja terveydenhuollon, koulutuksen, puolustuksen, sisäisen turvallisuuden, luottoluokituksen puolella, mikäli me ei toimita. Niin näkökulma voisi olla erilainen. Kyllä me tiedetään monista kyselyistä, ennen vaalejakin, että suomalaiset arvostavat tiukkaa taloudenpitoa ja haluavat, että tästä järjestelmästä pidetään huolta. Ää, mutta totta kai me tarvitaan poliittisestikin, tarvitaan parempi näkymä tähän talouteen ja uskon, että sitten kansalaisten mielipiteetkin alkaa kääntyä. Ja toisaalta suomalaiset on sitä mieltä aika useat, että työnteon pitää kannattaa ja kyllähän se siltä näyttää, että työntekeminen kannattaa, ostovoima kuitenkin kasvaa, hintojen nousuun pysähtynyt. Onhan nämä tavalliselle työssä käyvälle ihmiselle ihan hyviä talousuutisia toisaalta. Kyllä, juuri näin se on ja aika usein saa sellaista palautetta, että ihmiset on jopa ihmeissään, että kun luin taas lehdestä, että, että ostovoima on niin kauheasti heikentynyt ja, ja että alviakin nostettiin hirveästi, mutta hänestä kyllä tuntuu, että nyt jää rahaa enemmän käteen, että mitä sitä nyt tämmöinen on. Siinä on se aikamoinen dissonanssi, että lehdissä sanottiin, että näin ja sosiaalidemokraatit sanoo näin, mutta minäpä huomaan, että ei olekaan näin. Itse asiassa taisi olla vähän sama, sama efekti kyllä Yhdysvalloissa, sikäli että siellä vaikka muuten vaalitulokseen sen suurempaa kantaa otan, niin siellä joka tapauksessa voitti kandidaatti, jota käytännössä kaikki vastustivat. Sitä huolimatta vaalivoitto oli melkoisen selkeä. Ja nyt en viittaa tällä aika Yhdysvaltoihin, mutta itse asiassa tänne Suomeen, että tuonut nyt kuitenkin vähän toivoa työhön, että kuitenkin ihmiset tajuaa, että, että se työntekeminen kannattaa ja sitähän hallitusohjelmassa luvattiin. Kyllä, näin se on ja työtä me tarvitaan ja työllisyyttä tähän maahan enemmän. Sitä myöten sitten talouskasvua ja se on se ainoa keino, millä tätä järjestelmää voidaan rahoittaa. Talous- ja maahanmuutto kulkee osin käsi kädessä ja sitä on aika paljon levitetty, sitä klippiä viime viikonlopun puheestasi puoluevaltuustossa, jossa tuota, kerrot, että tilastot on armottomia, että meillä jotenkin niin kuin Ajatellaan, että Suomen vastaan ottama maahanmuutto josta valtava enemmistö kuormittaa julkista taloutta enemmän kuin antaa sille jotenkin hoitaisi edelleen kiihtyessään meidän ongelmat. Ja viimeksi nyt sitten Hesarikin väitti pääkirjoituksessaan vastaan, että ei se niin ole, että kyllä maahanmuutto meidän ongelmat hoitaa, mutta, että, mutta ei hoida. Tämä on minulle edelleen suuri mysteeri, että, että siis vaikka mistä rautalangasta vääntäisiin tämän kokonaisuuden, niin se ei niin kuin aukea. Että ää, ei maahanmuuttajien tarvitse olla kaikkien niin nettopositiivisia. Yleisesti se on siellä kolmessa ylimmässä tulodesiilissä, jos mietitään koko elinkaarta. Mutta mikäli maahan tulee ää, väestöä, joka selvästi enemmän käyttää verorahoja, palveluita, etuuksia, saa tulonsiirtoja, niin onhan se nyt hyvänen aika päivän selvää, että ei se silloin voi olla järjestelmää tukevaa, vaikka työikäisten määrä nousi, vaikka eläkejärjestelmäkin saisi vähän vahvistusta, mutta eläkkeelle nämäkin ihmiset kaiketin jäävät. jos jos maahan tulee ihmisiä, jotka käyvät töissä, niin se on tietenkin hyvä asia. Jos, jos he maksavat vielä veroja enemmän kuin, kun itse käyttävät, sehän on ihan lottovoitto. Mutta valitettavasti, kun me katsotaan sitä, niitä tilastoja siitä, että keitä tänne tulee, tämä ei ole mikään normatiivinen kannanotto erilaisia töitä tekeviä ihmisten välillä, vaan niin kuin yksinkertaisesti euromääräinen tosiasia. Että mikäli maahan saapuu kouluttamaton tai vähän koulutettua ihmistä ansioille, joita pitää kompensoida esimerkiksi verovaroin, plus sosiaaliturva, plus se perhe, koska perheen yhdistäminen toteutuu ja tällä hetkelläkin perhe, tämä perheväylä on suurin maahanmuuton väylä Suomeen, niin tästä ei vaan sitä plussaa sinne viivan alle saada, mutta jatketaan edelleen keskustelua. Se, mikä on mielenkiintoista, että Ruotsihan on nyt tullut tässäkin asiassa siis järkiinsä jo. Eli siellä nimenomaan oikeistohallitus tällä kaudella merkittävästi kiristänyt halpamaahanmuuttoa juuri siihen suuntaan, johon perussuomalaisetkin olisi sitä halunnut on valitettavasti me ei ihan sinne asti päästy. Pieniä kiristyksiä kyllä, mutta tämä tulee olemaan edessä. Totta kai sitten samaan aikaan pitää työntekemisen kannustimia edelleen parantaa siellä alemmilla palkkatasolla, koska ei voi olla sellaista tilannetta, että meillä firmat ei sitten saa työntekijöitä, mikäli sosiaaliturva ei pysty kilpailemaan sen palkkatason kanssa. Mutta tämä ei myöskään tarkoita sitä, että palkkoja voidaan dumpata alaspäin. Niin me ei ole Amerikka, jossa voi halpatyöllä tehdä kaiken. Ja sitten kun me ei ole Amerikka, niin meillähän sitten halpatyön päälle sitten fatta maksaa loput ja halpatyöläinen voi sitten asua vaikka kalasatamassa yhteiskunnan maksamassa asunnossa ilmaiseksi. Niin, näin se juuri on. Me olemme hyvinvointiyhteiskunta. Mikäli meillä olisi kansalaisuus sosiaaliturva ja, ja, ja sote ja niin edelleen, niin tätä ongelmaa ei olisi, mutta silloin en usko, että tänne olisi ää, tulokkaitakaan sieltä kehittyvistä maista aivan siihen malliin. Ja, ja tota, kansalaiset tuntuu olevan samaa mieltä. Itse asiassa tämä päivittäin huudettu työvoimapula ja, ja, ja tota, liian vähäinen maahanmuutto siihen ratkaisuksiin, ratkaisuksi, niin tuoreen ajatuspajatutkimuksen mukaan, mukaan tota, on kansalaisten aiheesta se kaikista vähäisin. Niin, tämä on toinen mysteeri kyllä, työvoimapula ja ja työttömyys ja työpaikkapula, niin ne saattavat vaikka opposition puheenvuoroissa, niin samassakin puheenvuorossa olla totta kaikki samaan aikaan. Ää, puheenvuoron aluksi kerrotaan, että kuinka ihmisiä vaan jää työttömäksi, ja ei ole työpaikkoja, ja mitä hallitus aikoo, kun ei ole työpaikkoja, mutta puheen lopussa niin vaaditaan lisää maahanmuuttoa tekemään niitä töitä, joita ei ole. Eli onhan tämä nyt merkillistä, merkillinen kokonaisuus. Ja oikeastaan samaan kokonaisuuteen liittyy tuore uutinen siitä, miten pohjoismaiset poliisijärjestöt ö, on tehneet kannanoton, koska nyt ollaan Ruotsista alkaneen jengi väkivallan jalkoihin jäämässä, siis poliisit on jäämässä ja tuota, heidän mukaan poliisit ei Pohjoismaissa enää pysty vastaamaan niin ehkäisemään jengiväkivallan väkivallan leviämistä kaikkien meidän Pohjoismaiden ongelmaksi. Suomesta, Ruotsista, Tanskasta, Norjasta ja Islannista on kannanoton allekirjoittanut poliisijärjestöt, että tietenkään sisäministeri, mutta, mutta tota, puolueen puheenjohtajana, niin tää, kuinka vuosikausia sitten sanottiin, että näin mm. voi tulla käymään ja käykin, jos mitään ei muuteta, mutta nyt ollaan sitten tässä tilanteessa. Se ei mitenkään yllätys ole. Ää... Eikä lohduta, että oltiin oikeassa. Ei, ei lohduta. Tässäkin huoneessa aika monet kymmenet kerrat asiasta käyttänyt puheenvuoroja. Tämän ongelman ylivoimaisesti suurin syy on maahanmuuttopolitiikka. Et, niin kauan kuin tätä, tätä ei kyetä myöntämään ja asioita nimen, nimenomaan korjaamaan, niin toki Ruotsi on kiristänyt maahanmuuttopolitiikkaa, Suomi kiristää maahanmuuttopolitiikkaa, Ruotsi laittaa valtavat määrät lisää rahaa poliiseihin, turvallisuuteen. En tiedä, onko se enää, äh, tai tuleeko tämä riittävän ajoissa vai onko jo, jo liian myöhään. Saa nähdä, mutta kuten tosiaan sanoin, niin puolustus ja ulkoinen turvallisuus ja rajat on ilmiselvästi se, mihin meidän pitää satsata, mutta sisäinen turvallisuus Pohjoismaissa, niin kyllä sekin lisää resursseja tulee tarvitsemaan pelkästään jo tästä syystä ja ylipäätänsä maahanmuuttoon ja muihinkin ilmiöihin liittyvä segregaatio. Ja sitten maahanmuutto liittyy vahvasti myös arvoihin ja oikeastaan se arvokeskustelu olisi pitänyt käydä jo pari 30 vuotta sitten, mm. että, että tota, minkälaista maahanmuutto meidän arvoihin sopii, mutta että, että myös viime viikonlopun puheesta moni otti esille sen, kun meillä Suomessa tuli jotenkin esille islamia arvot naisten pukeutumisen suhteen, mm. kun ilta tuolla Itäkeskuksessa annettiin, annettiin tota ihan julisteiden kautta oppia, että miten, miten tota, se porukka saa täällä, täällä pukeutua. Hendeli Messias oli, taisi olla kotipaikka kunnallisen kirkkodummella liikaa jollekin koululle. Me on kaikenlaista jouduttu todistamaan viime aikoina, Tata, haluttiinpa tai ei. Mm. Joo, kyllähän tämä, miten se nyt sanoisi, hulluksi on, on mennyt. Tässäkin on tietenkin kysymyksessä jo. Monia eri ilmiöitä, kulttuurin muutoksia, maahanmuutto, islam on, on yksi, sitten tämä meidän uskonnottomuuden, uh, uskonnottomien oikeuksien korostaminen, tietynlainen kristinuskon ja meidän kulttuurisen ja historiallisen uh, taustan pelkääminen, tietynlaiset vokeajatukset, uh, ihmisten ylisensitiivisyys, se, että ikäviä tunteita tai muita ei kestetä. Kaikkihan ne tässä, tässä vaikuttaa. Mutta on se kieltämättä niin, itkisikö vai nauraisiko lukee samana päivänä lehdestä, että kohupappi puhuu kohujeesuksesta jossakin ja halo on tullut ja toisessa jutussa kerrotaan, kuinka, kuinka tutkija jossakin yliopistossa esittelee masturbointiansa niin edelleen. Siis et... No ehkä jätän sanomatta, mitä sen laajemmin ajattelen, mutta... No arvoista on ehkä vaikea puhua politiikan yhteydessä kovin tarkasti. Käyttänytä edelleen aivan kuin siitä, että jokaisen ihmisyksilön ihmisarvo on ihan sama. Seurausi automaattisesti se, että jokainen kulttuuri on aivan yhtä arvokas. Niin, näin on. No puhutaan sitten vielä suomalaisuudesta. Kirjoitit tässä äsken maaseudun tulevaisuuden tulevaisuuslehteen kolumnin, jota luettiin ja jaettiin paljon ja minullekin pari kulttuurivaikuttaja antoi henkilökohtaista palautetta. olipa hieno kirjoitus, mutta ei ne sitä tietenkään uskalla julkisesti sanoa. Mm. Äh, mutta kirjoitit, et, että suomalaisuus on suomalaisten historiaa tulevaisuutta. Suomi on suomalaisten koti, itsenäinen kansakunta ja kansanvaltainen valtio. Suomi on myös kieli, olemisemme kielellinen perusta. Siinä on jo aika monta asiaa, mutta suomalaisten historiassa on aika kurjuutta ja kärsimistä, mutta myös selveyt, selviytymistä. Mm. Mutta jotenkin monille tulee, tuntuu olevan tarve määritellä mikä tahansa suomalaiseksi – ja sitten toisaalta taas juuri mikään ei ole lopulta su suomalaista. Mämmikin on syyrialaista keksittyä. Mm. Näiden asioiden kanssa tässäkin sitten joudutaan vähän ihmettelemään. Kyllä mä siitä huolimatta uskon, että tietynlainen isänmaallinen katsantokanta ja suomalaisuus – ei tällaisena mitä tahansa, vaan luonnollisesti rajaavana, koska tietyt kansat, kansallisuudet, ne ovat rajaavia. Ja kun puhutaan kulttuureista, nekin ovat rajaavia. Sen sijaan, että kaikki olisi hyvin inklusiivista tai mitä tahansa, niin kyllä tämä etenee. Monin osin tämä viime vuosien vuosikymmenten, kutsun sitä ääliöliberalismiksi, voi sitä kutsua millä tahansa muullakin nimellä. Tiedän, että monet aidot liberaalit aina kiukustuu tästä termistä, niin se ei ole optimaalinen, mutta sitä käytän niin, niin, niin on ajanut niin pitkälle, että kyllä aina jokinlainen vastareaktio tulee. Ja ainakin itselleni perussuomalaisille laajemmin, niin me lähestymättä suomalaisuuttakin – myös niin kuin konkreettisena asiaintilana, ei vain niin, että me voimme sille aina määrittää uusia meidän mukaisiamme asioita, mitkä nyt ovat suomalaisuutta. En nyt halua ottaa mitään esimerkkiä, koska tiedetään, että kysyjästä riippuen niin ihan mikä tahansa voi olla, voi olla tätä, mutta itsenäisyyspäivää kohtikin mennään, niin kai se on kuitenkin tärkeintä, että meillä on tämä oma kotimaa, joka on itsenäinen. Se, että me saamme itse päättää asioista, meillä on turvallista ja, ja toivottavasti vielä opimme käyttämään veronmaksajan rahoja siihen malliin, että meillä on myös hyvinvointiyhteiskunta tulevaisuudessa. Se oli Riikka Purra, kaunis lopetus tälle keskustelulle. Kiitos.